Moi, mä oon Nargis Ahmedi ja olen toisen vuoden medianomiopiskelija. Mulla ei ollut mitään erityinen syy, miksi mä halusin olla kansainvälisen tiimissä, mutta olen aika tyytyväinen, että olen täällä, koska meillä on tosi hyvä porukka ja mun mielestä meidän eri tausta on meidän vahvuus. Kaikki on ollut ihan hyvä. Yhteistyö on mun mielestä ollut kaikista helpoin. Se, että meillä ei ole vielä rahaa. No, minun mielestäni tiimityö. Mun mielestä kun meillä on paljon porukkaa ja meille tulee aika hyviä ideoita ja me saadaan tehdä parempaa työtä. Haluan kehittää mun omaa taidot ja toivottavasti saadaan perustaa mun oma henna-business Suomessa. Kiitos haastattelusta. Kiitos.